Itse tehdyt kaalikäärylet on uskomattoman hyviä. Aikaahan tähän menee, mutta ei ole niin vaikeeta kuin moni kuvittelee. Aloita kovertamalla kaalin kanta pois. Kuori ja hienonna sipuli. Lisää pannulle öljyä ja kuulota sipuli. Keitä riisipakkauksen ohjeen mukaan. Keitä kaalia suolatussa vedessä suuressa kattilassa, kunnes se on pehmeä. Irrota ulompia lehtiä sitä mukaan, kun ne kypsyy. Ohenna kaalilehdistä paksut lehtiroidot veitsellä ja hienonna pienimmät kaalilehdet täytettä varten. Lisää niiden joukkoon jauheliha, keitetty riisi, kuulotettu sipuli, kananmunat ja kerma. Mausta meiramilla, suolalla ja mustapippurilla ja sekoita. Voitele uunivuoro. Nostele täytettä kaalilehdille ja kääri niistä tiiviitä paketteja. Nosta kääryleet uunivuokaan saumapuoli alaspäin, lisää päälle voinokareita ja valuta päälle siirappia. Paista 225 asteisessa uunissa noin 45 minuuttia. Valele kypsymisen aikana vuokaan muodostuneella liemellä, laske uunin lämpötilaa ja anna hautua vielä noin tunti. Ei mitään pikaruokaa, mutta itse tehtynä nämä on niin hyviä, että oli kyllä vaivan väärin.